Seuraavaksi matkaamme Venäjälle. Rooman rukin hallitsija sopu nousi Venäjälle valtaan vuonna 1613. Suvun valtakausi päättyi vuoden 1917 vallankumoukseen, vuonna, joka on myös suomalaisillekin varsin merkittävä. Romanoffien kauden reilu 300 vuotta täyttyi mitä hienoimmasta venäläisestä musiikista, josta meille herkkupalojen kavalkaadin tulee nyt esittämään läntisen sotilaspiirin esikunnan soittokunta Pietarista. Eversti-luutnantti Sergei Ježovi, olkaa hyvä, pažalosta.